Lavalle. No niin, eka kilpailija on saapunut lavalle. Tervetuloa, sä voit istua tänne kilpailijan penkille. Täällä on tämmönen upea kilpailijan tuoli. Mikä sun nimi on? Emmi. Me kysytään joku lämmittelykysymys. Okei, Emmi. Mikä on sun lempi ei-lentävä hyönteinen? Ei-lentävä hyönteinen. Paha kysymys. Toi on aika vaikee. Ja. Koppakuoriainen. Koppakuoriainen on hyvä. Toi on hyvä vastaus. Mä olisin ehkä vastannut Mulla tuli mieleen vaan muurahainen. Niin. Mulla tuli semmonen söpöhämähäkki, mä vastaan sen. Ei semmonen iso. Okei, mutta nyt oikeisiin kysymyksiin. Mä yritän vielä, että miten sä kuuluisit hyvin. Tuolia lähemmäs, eiku penkkiä lähemmäs, eiku pöytää lähemmäs. Tuolia penkkiä. Ella ja Helmi. Okei, oot sä valmis? Joo, no niin. Täältä tulee sun ensimmäinen kysymys, ja se on... Okei, mistä kaupungista me ollaan kotoisin? A. Helsingistä. B. Tampereelta. C. Turusta. D. Lahdesta. Tää on 5 € kysymys. Mistä kaupungista me ollaan kotoisin? Turusta. C. C. Lukitsetko vastauksen C Turusta? Joo. Lukitset. Katsotaanko se oikein. C Turusta on aivan oikein. Uskomatonta. Sä oot nyt voittanut 5 €. Haluatko jatkaa seuraavaan kysymykseen vai saada tämän? Seuraava kysymykseen rohkea kilpailija. Oletko valmis seuraavaan kysymykseen? Joo. Hyvää yleistietoa on nähtävillä. Okei, skipataan tämä kysymys, koska me tehtiin tämä kysymys, siis me otettiin silleen oikea vastaus on Alexander Stubb, mutta kuulemma presidentti jotkut nimittäjäiset tai jotkut ei ole vielä ollut. Eiku Virtana, en mä tiedä, niin se on vissiin eli seuraava kysymys tätä vastattu. Se on, mikä on kissan hännän keskipitkä? Timothy. A, 20 senttiä, B, 30 senttiä. Mä en osaa täällä, mä oon kuvannut se 2024. Ja mä en osannut sillä tosi hyvin kuvaa. Onko sulla omaa kissaa kotona? 30. Minkäköhän mittainen häntä viljellä on? Jos on liian hankala, niin voi käyttää oljenkorre. Mutta sulla on kissa, niin sun saattaa olla sellainen pieni haju, mitä se voisi olla. Mut silleen jotenkin harvoin kyllä sä mittaat sun kissan häntää. Sä käytät oljenkorrea. Okei, haluatko sä käyttää 50-50, kysy yleisöltä vai kysy meiltä? Kysyt meiltä. Okei. Eli, oot sä mitannut Tikun tai Ilmarin häntää? En oo mitannut. En oo mitannut kauhean äänisesti. En oo, mutta me tehtiin ne kysymykset, niin se on 20 tai 30. Mä sanoisin, että se on 30 senttiä. Mäkin ehkä. Mä muistan kanssa, että se on 20 tai 30, mutta mä en oo ihan varma. Mut silleen kaiken järjen mukaan se olisi 30. Se olisi 30. Eli me sanotaan 30. Uskotko sä meihin vai? Mä en tiedä, onko mä niinku kaikista luotettavin lähteet tähän. Säkin mietit 30, sä vastaat 30, okei? Okei, 10 € kysymys. Nyt tarvitaan jo rummun pärinää. Rummun pärinää. Se on oikein. Aivan mahtavaa. Sä oot nyt voittanut 10 €. Seuraava palkinto tässä olisi meidän kokkikirja. Onko sulla sitä vielä? Ai sulla on se jo. No, mutta sen voisi antaa Kalperille. Tai sitten haluat, jos sä voit pitää 2. Salissa sä voit pitää 10 €. Haluatko edetä? Haluatko jatkaa vai jäädä tähän? Sä jää tähän. Okei, annetaan isot aplodit. Hyvä Emma. Toi vähän sus, mitä ei ollut vielä hattas tolleen. Hidasta palkinnon antamista on nyt kyllä. Ella Helmi, te ootte parhaita! No niin, siitä en ole palkintoa. Niin onkin parhaita opettajia. Joo. Kiitos paljon Emmi.
ootte parhaat. Saanko mä valitsen seuraavan kilpailijan? Joo, käsi ylös, jos haluat tulla seuraavaksi kilpailijaksi. Niin kuin huomasitte, täällä on silleen kaikenlaisia kysymyksiä. Voi liittyä meihin, mutta voi olla vain yleistietoa tai jotain random tietoa, niin ihan, että minkä tyylistä tietoa sitä sitten omistaa. Tuossa on siinä punaisessa stadiontakissa, Naikin takissa. Elmi! Mun sisko fanittaa sua! Joo, täältä se Niin fanittaa. pömpii kaikkien Sisko seasta. fanittaa sua. Siskokin fanittaa, mutta nykyään se vihaa mut niin. Mäkin, mä näin sen tänään sen katsotaan. Ja sillä näkyy, että tilattuna, katsottuna uudet videot. No niin, aplodit seuraavaksi kilpailijaksi. Mä haluun seuraava. Niin mäkin haluan seuraavaksi. Sofia. Terve Sofia. Tervetuloa Sofia. Halusitkohan sä ottaa? Joo, kyllä Sofia pelottaa. Se pelottaa. Mitäs pelkäät? Jännittää. No se on ihan asia. Niin. Ei se mitään. Jännittäminen on ihan hauskaa. Me kysytään lämmittelevä kysymys, niin sitten se ehkä vähän helpottaa sun jännitystä. Ja, Toinen näyttää jos Helmiltä. sulla olisi kissa, niin minkä värinen se olisi? Oranssi. Toi on hyvä vastaus. Oranssikissa. On perheellä oranssikissa. Joo, sen nimi on Sulo. Joo. Se ei ehkä ole seuraava kysymys ainakaan. Okei, no niin, ootko sä valmis ekaan oikeaan kysymykseen? Joo. No niin, ensimmäinen kysymys on. Mikä on meidän kanavan katsotuin video? 24 tuntia parvekkeella, kuka pysyy pisimpään jakutsissa, lattia on laavaa 24 tuntia vai pikkuveli päättää päivän? Tää on hankala. Oletko sä nähnyt mitään noista videoista? Sä oot nähnyt kaikki. Mäkin oo. Kauan. Joo. Okei. Ne on aika vanhoja videoita. Ehkä se. 24H parta. Mitään käsitystä, mikä se voisi olla? 24H parvekkeella oli tosi kiva niistä. Se on se. Hyvä pohdinta. Vai haluatko sä käyttää joku oljenkorre? Sä et osaa päättää. Okei, mut No sulla on vielä 3 oljenkortta käytettävissä, jos sä haluat käyttää niitä. sä käytät ollenkorren. Oljenkorien. Okei, oljenkorret oli tosiaan 50-50. Kysy yleisöltä tai kysy meiltä, minkä sä haluaisit käyttää. Mitä kysyt meiltä? Kaikki voi kysyä meiltä. Okei, mä voin sanoa faktatietoa. Se on kuka pysyy pisimpään jakutsissa. Niin, se on yli yksi ekoikuvi, mikä kuvi. YouTubeen tosiaan noita kuvia postataan. Joo, eka kuva, minkä me postattiin YouTubeen. Ekoin, mikä me kuvattiin silloin, kun me asuttiin Tervelossa, niin oli se, kuka pysyy pisimpään jakutsissa. Me sanotaan se, uskoksa meihin? Joo, sä uskot. Okei, katsotaan. Niin. Katsotaan. Jännitää. Sehän on aivan oikein. No niin. Onneksi käytit oljenkorren. Miksi tää on Onneksi käytit ylhäällä? oljenkorren. Joo, meidän äänensävystä ehkä vähän arvasi, että se ei ollut se. Se on parempi juontaja tässä. Joo, totta, isä on puolueinen viivainen. Mut sä oot nyt päässyt 5 euroon. Haluatko sä jatkaa tästä eteenpäin? No joo, kyllä mä voin yrittää. Okei, no niin, jatketaan seuraavaan. Seuraava kysymystä tuli nyt. Mikä biisi voitti UMK tänä vuonna? A. Mania. B. Vox Populi. C. Dancing with Demons. Vai D. No Rules. Mä en tiedä se biisi nimen, mutta mä tiedän kuka sen laulaa. Kuka sen laulaa? Windows Man 95. Okei, mikä on Windows Man 95 biisi näistä? Sehän onkin sitten mysteeri. Mysteeri. Muistaaksä jotain, mitä siinä laulettiin? Tai mitä biisejä muilla oli, että jos siitä pystyisi jotenkin päättelemään? On vielä 50-50 ja on vielä, että kysyt heiltä. Mä kysyn se yleisöltä. Sä kysyt yleisöltä. Okei, käsi ylös, kuinka moni yleisöstä tietäisi vastauksen. Aika moni. Okei. Tiedä Mä lasken vastauksia. 3, niin kolmannella huutakaa oikea vastaus. Okei. 1, 2, 3. No
No rules kuulu sieltä. Uskotko yleisöä? Sä uskot yleisöä. Se on no Onko yleisö oikeassa? Katsotaas. Yleisö ei tiedä. Ollaan, niin me valehdella. Okei. Katsotaan. Yleisö on oikeassa. Hyvä. No niin. Sitten yleisön alustuksella sä oot jo 10 eurossa. Jatketaanko meidän kokkikirjaan vai jäädään tähän? Mä yritän sen 3. kierroksen, niin menetäänkö mä sille? Joo, sä menetät ne aikaisemmat palkinnot, tai sen aikaisemman. Et jos sä jäät 10 euroa, sä saat 10 euroa. Mut sit jos sä seuraavan vastaat väärin, niin sä et saa mitään. Ja jos sä seuraavan vastaat oikein, niin sä saat kokkikirjan. Ja pääset vielä jatkamaan eteenpäin. Tässä niinku, mikä se on? Väki vähenee ja pidot paranee. Niin sanotusti. Sä jatkat, okei. No niin. Sieltä tulee joku. Okei, seuraava kysymys. Mikä on Ellan, eli minun toinen nimi? A. Maria. B. Katriina. C. Katariina. D. Marja. Katariina. Sun pitäisi miettiä päästä, mikä sopii parhaiten. Tai sitten Katariina. Ella, Katariina. Se on, eikö se ole Maria? Ella Maria. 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 tulkitsette vastauksen Maria. D. Maria. A. Maria. Eiku D. A. Maria. Maria vai Maria? A. Maria vai Maria? Maria. Maria. D. Maria. Okei. Hetkonen. Eikä. Tarkasti pitää Joo, nyt miettiä. pitää miettiä. Nyt on, meillä on kokkikilja. Kilja. Miksi me ei kumpikaan ole? Kello on ehkä liikaa. Maria vai Maria? Oota. Maria. Mari. Sä vastaat A. Maria. Otatko vastauksen Maria? Kyllä. Katsotaan, onko se oikein. On Maria. On. Väärin. Se on Katariina. Kun sä olit kuunnellut, niin me annetaan sulle loukutuspalkinto. Koska se meni silti tosi hyvin. Se on tämmönen hyvä koran. Mä vien meidän aikaisemmallekin kilpailijalle koran. Ei kun pitää panda. Aivan. Okei, Helmi, käy hakea meidän seuraava kilpailija. No niin, seuraava kilpailija. Helmi on suosittu, kaikki huutaa Helmiä. Haluatko sä tulla siitä? Joo, no niin. Oho, taitavasti siitä kiinni. Parkour. Tervetuloa. Ensimmäinen poika. Mikäs? Ensimmäinen poika. Mikäs on sun Mennäänkö sä alas? Feedia. Mistä toi Harri Hylja on ilmestynyt sun huppariin? Nice. Okei. Onks tää sun ensimmäinen tämmönen live-tietokilpailu? Joo. Joo, okei. Musta tuntuu Helmi, että jos ei kauhean yleisiä, että kaikki mikä on live. Niin, totta, en mä kaikki ollut. Onko sekin pelannut kahuikia? Joo. No tää on vähän sama. Tuleeko tää YouTubeen? Tuleeko tää YouTubeen? Hei, mut lämmittelekö? Aha, lämmittelikö? Ei laskettu. Okei. Ella, tuleeko tää YouTubeen? Jos te sisustaisit olla, niin pitää sisustaa sinne ruokapöytä, minkä värinen se olisi. Joo, mennään. Saa. Punainen, okei. Hyvä vastaus, mä uskon, että sä oot nyt valmis. Joo. Ensimmäinen oikea kysymys on. Mikä on Helmin, eli mun toinen nimi? A. Anna. B. Helena. C. Pauliina. D. Kristiina. Helena. B. Helena. Oletko valmis vastauksen? Joo. Se tuli aika itse varmaan. Katsotaan. Sehän on aivan oikein. Tiedätkö se? Oho, aika hyvä idea. Sulla on muuten nyt 5 euroa. Niin jo. Aiotko sä pitää sen? Joo, okei. No niin, oletko heti valmis seuraavaksi? Joo. Seuraava kysymys kuuluu näin.
pop-up-myymälöitä. Ja tässä on vaihtoehtoja. A, 4, B, 5, C, 3, D, 6. 4. Lukitko vastauksen? Ota 50-50. Joo. Okei. 50-50 on, että jäljelle jää vastaukset A ja B. Eli 4 tai 5. Joo. Vai kysy myös yleisöltä. Okei, Yleisö. Kuinka moni tietää tän? Aika moni tietää. Haluatteko te huutaa kolmannella? Yksi, kaksi. Se tuli aika tolleen yhteen ääneen. Luotatko sä yleisöön? Joo. Katsotaan valehteluita yleisöstä. Ja oikea vastaus on 4. Ihan huippua, se on aika älytöntä. Mutta tämä tarkoittaa, että sä oot nyt 10 eurossa. Haluatko sä jatkaa tästä vielä? Seuraava on meidän kokkikirja. Sä jatkat. Okei, no niin. Okei, seuraavan kysymyksen pari. Ja sehän kuuluu näin. Kuinka monta pääilman suuntaa? A. 8. B. 4. C. 6. Vai D. 12. Onko sulla koulussa jo maantietoa? Joo. Onko se hyvä siinä? Ollaan vessalla lähellä. 8. On vessan niin kuin Vastauksen 8. Joo. tuolla. Katsotaan. Oikea vastaus on B. 4. Eli se meni väärin. Mutta todella hyvin. Ihan superhyvin. Säkin saat lohitut palkinnon. Päästään lentelee jotain uusia. Otat tämmösen hyvän tilan koulukselle. Kiitos paljon, kolmas kilpailija. Okei, käykö mä hakea seuraavan kilpailijan? Joo. No niin. Kukas haluaisi tulla seuraavaksi? Ei näitä Ei näitä ketään halua. Voitko sä istua tähän mökään tämä vessassa? Ei mitään, mä voin sanoa tuon varattiin. Niin, joo. No jos sä niin, mä Joo. laitan noin lasit, täytyy käydä. Joo. Mitä? Voitko sä vahtia tänne? Joo, mene vaan. Olin vessassa ja sitten kun toi puhelin kaatui.
Mun rupesi tosi huono kuvattua. Kun mä aloitin tubettamisen, niin mä olin siinä tosi huono kuvaamaan. Tiedätkö sinä? Se on tässä kuussa 29.2. Mitä hajua? Jos sulla ei mitään hajua, niin sulla vielä kaikki oljenkorret käyttämättä. Ei. 21. Iltaan kysytty. Se on vieläkö yleisöltä voi ottaa? Yleisö sanoo D. Sä luotat siihen. Mä silleen suurimmaksi osaksi kuulin vaan ei. Oliko se D? Okei. Katsotaan. Sä luulit se D. Okei. Rumpujen värinää. Kiitos kun katsoit tämän videon tähän asti. Ja seuraavan videon parissa. Ja sitten moikka.